Suomen mestari HJK sai viimeisellä ottelukierroksella vieraakseen hopean jo varmistaneen VPS:n. Joukkueiden kohtaamisesta kehkeytyi kuitenkin raju taistelu kunniasta. VPS halusi kiivaasti voittaa vihdoinkin klubin. Tunnelma HJK:n pukukopissa ennen kauden päätösottelua oli levollinen. Joukkue oli jo pari kierrosta sitten varmistanut seuran historian 19. mestaruuden, joten viimeisessä ottelussa hopeajoukkue Vaasan Palloseuraa vastaan oli panoksena vain mestarin kunnian säilyttäminen. Vaasan Palloseura halusi ilmiselvästi päättää liigakauden mestarin päänahkavyöllään. Ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu 18 minuuttia, kun HJK:n maalivahti Tommi Koivistoinen seikkailee kaukana maalistaan. Yli 300 liigaottelua pelannut Juha Karvinen hyödyntää Koivistoisen virheen ja nostaa Vaasan 1-0 johtoon. Muutama minuutti myöhemmin tömähtää Ville Prihan raju laukaus HJK:n maalin tolppaan. Tämä taisi olla herätys myös HJK:lle, sillä pikkuhiljaa alkoivat raitapaidatkin pelata mestarin arvon mukaisesti. Mika Lehkosuon veto tömähtää kuitenkin vain tolppaan. 5 minuuttia äskeisestä Marko Suoste kampittaa rangaistusalueella Mika Kottilan. Liigan maalikuninkuutta jahtava Rafael ei erehdy pallomaaliin ja tauolle lähdettiin tasanumeroissa 1-1. Puoliajalla ei päävalmentaja Antti Muurinen suojateilleen ruusuja jaellut. Se oli niin saakeli löysää ja laiskaa. Siellä olisi voinut vaihtaa 11 jätkää siinä alussa, mutta sen jälkeen loppupeli oli jo hyvä. Muurisen puhuttelu tehosi, sillä toisen puoliajan ensimmäisellä minuutilla tauolla vaihdosta peliin tullut Sefti Kuki vie HJK:n 2-1 johtoon. Nyt peli on jäljellä 10 minuuttia. Mene Rafu, mene! Mene vaan! Rafaelin komea yksilösuoritus viimeisteli HJK:lle ottelun voittonumeroiksi 3-1 ja samalla varmistui Rafaelille liigan maalikuninkuus 11 maalilla. Mun mielestä me onnistut erittäin hyvin joukkueena pelaamisessa. Me on tasainen joukkue ja aina jollain huono päivä, jollain hyvä päivä, niin se liitti Suomen sarjassa tänä vuonna. Sinä olet joukkueen nestori. Millä tavoin sinun kokemuksesi vuosien saatossa, joita olet hankkinut, niin miten nämä nuoret kaverit ovat sitä hyödyntäneet? No, aina yritetään pari vinkkiä antaa kavereille, että miten eri tilanteissa kannattaisi toimia. Ja totta kai se on sellaista hengenluomista aika paljon. Kaikkein eniten mua lämmittää tältä kaudelta se, työmoraali, mikä täällä joukkueella on ollut ja halu tehdä töitä, halu menestyä. Et tämän joukkueen kanssa ne on ottanut hyvin vastaan minut ja meidän yhteistyö on ollut erittäin hyvä. Ennen iltapäivän